Terska. Mä olen Vahlinaama ja nyt lagaa. Eli jos teitä ei nyt tappamaan paljon häiritse, mä käyn lämmäsemässä oven kiinni. Ja säädän mikrofonia, joka on siis kasvamuovia ja teippiä. No niin, ja täällä taas. Ja, me olemme Hitman Blood Moneyin paarissa, siis piirissä, ei kun parissa. Ja meillä on tehtävä New Life, eli uusi elämä. Ja miten tämä tehtävä toimii? Vinnie ja Sinistra on kohde. Se on todistajana jossain oikeusjutussa ja asiakas tahtoo, että se ei todista sitä juttua. Ja mikä olisi muun parempi saada se olemaan todistamatta, kun pistää se hengiltä, koska me nyt ei sen kanssa lähdetä neuvottelemaan, koska kyseessä on toimintapeli kuitenkin jollain muotoa. Ja ihan ekaksi meidän täytyisi saada asu, ja se me saadaan näillä donuteilla. Eli me lahjoitetaan ne noille turvamiehille tuolla autossa kas näin. Me ei tehdä mitään, noin. Ja kuten huomasitte varmaan, niin mä äsken myrkytin ne. Mä laitoin niin poisonia. Ja kohta niitten pitäisi nauttia niitä. Aha, no niin. Niitä selvästikin jo pärisee siinä, eli ensimmäinen on hengetön ja toinen myös. Ja näin, ihan ekaksi me stiilataan videonauha, kas näin. Ja toiseksi niin me otetaan tästä tää, jos me saatais sitten toi. No niin, nyt. Eli tää on siis Eppiön agentti näköjään. Ainakin sellaisen puku me vietiin. Ja nyt tässä on se. Itse asiassa mä teen tälleen. Mä tallennan tähän kohti. Tosiaan jos tosta tuli pieni pätkähys, niin se on tallennuksesta. Näin. Nyt me mennään tälle talon sisälle. Ja tosiaan, miten me tänne päästään, minkä siivillä meidän on sinne hyvä mennä, niin tän Vinnie ja Sinistran tyttärellä on syntymäpäivä tänään. Onnea vaan, mutta se ei oikeastaan meitä kiinnosta. Tässä nähdään pihakrilli. Ja tässä nähdään Eppiön vartija. Ja nyt me saatais siltä tyttäreltä semmonen ihmeen koru. Niin meidän pitäisi saada sekin hengiltä. Ja mikä olisi parempi kuin vähän terästä grilliä. Ja grilliähän me terästetään sellaisella tavalla, että sä voit mennä sinne kyllä, ei sulle käy mitään pahaa. Ja grilliä me terästetään tuolla ihmeen hommelilla, millä se yleensä tupataan terästämään. Kukaan ei nähnyt oletan. Ja mun tavoite ei yleensäkään ole saada sitä helvetin Silent Assassia, kunhan mä vaan saan tehtävät läpi. No, hitto ku huonoa aikaan. Toikin ois voinut toki tapahtua vähän paremmin. Hittolainen kun lakaa pikkasen. Aina ei oo varaa ostaa parempaa konetta. Siinä menee meidän kohde, kuten huomaat varmaan. Mennään tänne sen työhuoneeseen ja sitten pistetään tälle pippalot, eli otetaan eka. Aha, nonni. Siellä se menee se tyttö nyt se
kohta heittää veivit. Se vähän aiheuttaa meidän lagia, kun siinä on oikein tulta ja kaikkea tuommoista lagia aiheuttavaa. Voi himmeli. Koitan nyt laki vähentyä tässä oikeesti. Kyllä se laki tosta kohta vähenee varmaan. Kyllä se varmaan kohta vähenee. No niin, nyt. Otan tosta toi kaulakoru. Näin. Siinä menee pelle. Mä otas toki sen pellenpuvullakin päästä tänne. Pitäisikö mun itse asiassa tehdä silleen raaka temppu, että mä nyt katon, että missä täältä pääsee ulos. Täältä pääsee ulos, elikkä mä teen semmosen tempun, että se on tuolla se meidän kohde. Niin ei täällä, vaan täällä. No hittolainen. Täällä sitten. Jumalauta! Mitä paskaa, ja lagaakin vielä. Armottomasti. Sovitaan nyt sitten, että se on jossain se meidän kohde. Ja me tehdään vaan silleen, että me räiskästään siltä henki pois. Sille, että kaikki varmasti huomaa, mutta vitsi. Miksi mulla lagaa nyt? Johtuukohan se tosta videoeditoinnista samaan aikaan? Se tallentaa videota pienempään tiedostomuotoon. Nyt mä tiedän, se tulee tuolta. Eli nyt otetaan tämä. Ammutaan sitä päähän. Tehtävä suoritettu, sit meidän ei tarvii enää muuta kuin suorittaa täydellinen pako. Ja pakeminenhan on aina helpompaa sille, että ei lagaa. Täällä on meidän escape. Nonni. Sellainen tehtävä se. Noin. Toi oli mun tekniikka vetää toi. Tietysti niitä on paljon muitakin tekniikoita, mutta tossa oli se mun, millä mä oon päässyt läpi. Katsotaan rankki. Stalker. Noise 0, mitä helvettiä. Kukaan ei huomannut mitään. Violence. Ai. Eipä sit muuta. Kiitos kaikille katsojille. Muistakaa tilata kanava.